Huomenta vaan. Nyt on käynyt rakkaat ystävät semmoinen homma, että ei näy mestarin rantamaata missään. Ei perkele. Missä sä oot? Mitä luulet, mä oon Matildassa? Mä oot? Mä oon täällä hotellilla. Missä hotellissa? Täh. Hei, mä tuun sinne, niin arvotaan mihin mennään. Oi. Oho. Täällä on näköjään ampumatarvikkeita. Miten sä tänne jäit nukkuun? Olen suomalainen! Ei puhuta tosta eilisillasta. Meillä olisi tässä viimeinen. Oi, että viimeistä viedään. Tie vie, ei vikistä. Saanko toimia? Onne tarina. Ei oo perkele todellista, että täältä tulee. No. Traktor pullingia. Traktor pulling. Siinä ei ollut mitään paikkaa niinku. Ei, tuon traktorpulli. Mä googlaan. Härmässä olisi traktorpullingi tarjolla. Härmässä? Härmä. Haluutko tietoiskun? Anna palaa. Traktorpulling, eli suomalaisittain traktoriveto, on moottoriurheilulaji, jossa traktori tai muu vetoajoneuvo vetää maaradalla mahdollisimman pitkän matkan jarruvaunua, jonka kuormitus kasvaa vetomatkan edetessä. Rata on 130 metriä pitkä ja 10 metriä leveä. Vamos! Löysitkö sä sieltä tulee härmä? Pitkä legi. Täällä ei ole ylihärmä ja alahärmä, niin mä ajattelin, että... Keskellä. Niin, se on siinä varmaan välissä. Katsotaan sitten lähempänä tarkemmin. Härmän häjyt! Lähetäs! Tullahan! Ei perkele! Mitä? Ei vittu! Meillä on vajat. Ei, ajaa johonkin. Joo, tässä on nyt pikku tilanne päällä, nimittäin tää meidän rakas Matilda, tai no vessaksi, mitä me nyt sitä nimitetään, niin tästä putos... Tää paskalaho käsi täällä! Kato se. Jani Halme ja kuka se toinen on? Jari Tervo reissaa siinä aikuisten matkailuohjelmassa semmosella uudella, mikä pysyy kasassa ja on varmaan henkilökuntaa ja vittu kaikkea. Ei tää pysy mä teitä. Kesken ajon niin peili tippuu tota. Ja ajetaan kuitenkin koko rauhallista, maks 100 kilometrin tuntivauhtia niin kuin laki sanoo. Satakin on alamäkeen. Niin, niin no, koska ei tää kulje. Voinko mä auttaa jotenkin tässä? Jos mä... Haista Jari Tervo paska! Ei vittu. Tällä sillä sitä nyt yritetään sitten tässä räpeätä. Odota, mä autan sua vähän. Mä laitan tää kameran maahan. Ai vittu! Tuleeko verta? Yleisradio-ohjelmassa. K18. Vatsku hilloo lentää. No niin. Ei ole turhaa käyty kokkikoulua. Ei se kokkikoulu vaan se, että se oli amis. Kerran amis. Aina amis. Joo, sitä leimaa ei pääse kyllä karkkuun. Mä oon vielä 60-senäkin amis. Hoppa in. Kyllä se vaan toimii. Toimii. Kyllä siellä sakoilla. Siinä on monta kuvakulmaa, kato. Totakaan ei oltais nähty, jos ei ole saanut peiliin. Eiks tää on ihan hengenvaarallinen? Mä en ottais peilistä mitään. Mä katon nyt jonkun mestan, missä me saadaan korjattua toi. Tai näemme niinku 20. Se on tuolla. Tämä. Käsittääkseni. Tässä on niinku Pohjanmaata nyt, hei. Tässä on Pohjanmaata. Koskenkorva West Ranch. Tähän on oikein niinku joku kunnon kompleksi. Eli tänne. Tänne joo. Siinähän lukee varauset. Shop. Kahdella kielellä. Tää on niinku America. Varauset shop. Kyllä.
Pärjääköhän täällä ihan härmäksi vai pitääkö puhua Lontoota? Näin. Meillä kävi kuule sellainen homma, että lähti peili Matildasta irti ja nyt olisi akuutti tarve niin kuin korvaajalle. Tällainen pieni accidentti. Accidentti, nimenomaan. Käykö eurot vai pitäisikö olla Amerikan rahaa, dollareita? Molemmat käy. Kaikki käy. Kaikki no, käy. No niin, tämähän meni hyvin. No niin, katsotaanpas mitä vaihtoehtoja tähän asiaan olisi. Täällä on näitä mahdollisuuksia. Tämä on aika lähellä ja jos tämän panoo siihen tilapäisesti kiinni niin... Niin, se on vähän isompi, mutta niin on Pohjanmaalla ilmeisesti. Meillä on vähän täällä kaikki ja vähän eri lailla. Me ruvetaan kuule tekemään kauppaa tästä. Pitäisikö tuota Matildaa vähän tuunata? Me voitais katsoa joku... Joku V8-tarra tai joku tiedätkö muu vastaava tällainen. Ai. Nyt alkaa tuoksua, teetkö saapasrasva. Oikein kunnon nahka. Siis... Katos, pitäähän meillä nyt asianmukaiset päähineet vähintään. No kyllä. Häh? Sehän sopii harvinaisen hyvin, kun sulla on musta vaatetuskin. Niin, ei muuta kuin asekotelot tuohon noin. Hei. Niitä olisi siinä vieressä. No niin, kato. Siis mulla tuli jotenkin isompi olo heti, kun laittoi tämän päähän. Ai et. Ja me näillä lähdetään, mutta kyllä mä vähän alipukeutuneeksi itteni niin tunnen. Kyllä mä melkein pidähän tuota. Mä pidän. Onko viimeisen päälle? Kyllä se on rantamaan sillä lailla, että Loiri pistää päivärahat palamaan ja matan niitä päivää. Mulle riittää ehkä vaan tää hattu. Mä en oo ihan noin enthusiast. Sä et oo Amerikka. Mä en oo ihan noin Amerikkaa kuitenkaan, mutta toi kyllä sopii peili sulle. Kun ammattilaiset tekee, niin saa just tekää meille. Kyllä se katsastuksesta läpi menee. Lähetään syömään. Lähetään syömään. Kyllä. Me tästä selvitään. Audi Out. Loik. Alejandro. Mä oon nyt tässä hävinnää joka ikisen kolikon heiton. Pitää paikkaa. Niin saisiks mä ehdottaa pientä muutosta? En mä tiedä. Jos korotetaan pikkusen panoksia. Mitä meinaa? Se kumpi hävii tän kolikon heiton, joutuu ottamaan 2 tähden reissu tatuoinnin. Tai ei tietenkään, jos sua niinku pelottaa. Onhan se nyt semmonen, että se on sulla vielä 60-senäkin, mutta... Mä en pelkää vittu kuin Jumalaa ja ehkä vähän Luutnantti Hasani. Kruuna vai klaava? Häh? Klaava. Numero. Joo. Ai saatana. Hei, eikö siis toi oli läppä nyt. Vatas metana lohta. Ai vittu. Ei vittu. Se on narulla. Äijä ottaa tatska. Niin menee vikat pyrkät. Niin kai se homman nimi on, että jos se veto hävitään, niin... Niin kyllä se loppuun asti katsotaan meillä päin. Noita leimoja on ennestään, mutta joka kerta se kyllä jännittää vähän se. Katsotaan, tuleeko... Mitä on se, että nojailis kuitenkaan siellä pöytään, kun tää heiluu? Tää niin kuin tää erpuna. Älä nyt potki sitä saatanaa pöytää. Kyllä kuhan sanoo, jos siinä on joku hätänä. Eikö minä sanon, että siinä on hätänä? Et sinä sitä tatskaa tee. Muuhun se tatska tulee. Teppä, oleks mitä? Siinä palaverissa heitin, että 2 tähden reissu voisi olla hyvä nimi, niin mä ajatellut, että sen saat olla tatuoit. En kyllä ajatellut minäkään. Mun ajatus oli se, että sä olisit tässä penkissä. Karma. Tästä tulee tohon sarjaan niin kuin joku ehkä korkeintaan minuutin klippi, mutta mulla toi on hauta asti ja sen jälkeenkin. Paitsi jos tuhkataan. Niin totta. Tuolla sillähän sitä pääsee. Wow.
Tuus katto, tän niin se... Tuus katto, se on mun jalassa. No niin, tuli kato. Nättiä. Ai saakeli! Siinä se nyt on. Kahden tähden tasolla. Mitä tuntuu nyt olla virallisesti kahden tähden mies? Tää on kyllä erittäin kuvaava niinku. Lähdetään näyttää traktorpullin kansalle vähän pohjat. Saman tien. Moi Aleksi, otin muun äsken. Tuossa tommonen. Se oli siinä. Se oli siinä. Jäikö meille senttiäkään rahaa? Jäi joku 7 euroa ja tästä sai sentään kuitin tosi kuin strippareista. Se ei menisi meinaa Pasilassa läpi. Totta. Oot sä laittanut meidän rahoja? En tiedäkään. En tiedäkään. Tästä vähän niinku epätavallisen innoissa, niin mennään kattoo traktorpulli. Kaikesta mitä me ollaan tällä reissulla tehty, niin tätä mä niinku on odottanut nyt eniten. Jo isot on odotukset traktorpullingiin. Me tullaan todistaa siis satoja hevosvoimia. Me puhutaan mahdollisesti jopa tuhansista hevosvoimista. Matilda, kuulet sä? Tervetuloa, Arma. Hyvää päivää. Nyt on Etelän vetellä tullut katsoa vähän kovemman luokan moottoriurheilua. Joo, tervetuloa pullingin pariin. Maailman hevosvoimarikkain urheilulaji. Toi kuulosti erittäin hyvältä. Kalusto on suurta, mutta no niin lyhyesti, mitä tämä käytännössä niin tarkoittaa? Täällä ajetaan isolla hevosvoimamäärillä mahdollisimman pitkälle. 110 metriä vähintään on tavoitteena. Nähdäänkö tänään full pull? Toivotaan. Toivotaan. Pistetään yes, laitteet käyntiin. Nyt löytyi muuten Matilda Petelillekin haastaja! Tää jengi ei pelleile! Tää tulee niinku isolla kalustolla! Perkele! Siellä menee taustalla lippumies, joka siis näyttää lähtömerkin, jonka jälkeen tämä 2000 hevosvoimaa ojennuksessa pitävä järkäle lähtee viettämään lavettia. Tää on uria! Tää on ihan hurjaa! Ei taivasta näy! Nyt on toimintaa. Nyt on toimintaa. Ihan rekkabonglarina täällä, perkele. Siellä se nyt komeilee. Nyt nousee kielellä. Nyt lähtee, nyt lähtee! Oi, oi, oi. Tuhansia kiloja painava traktori keulii tuolla! Valukyyti, valukyyti! Oikeesti pakko päästä kyytiin. Tuu. Kuuntele näitä ääniä! Kyllä pulpulia vielä pikkasen päällekin, hä? Kyllä hullu, kyllä vielä. Let's go! Traktor pulling.
Kuinkas monta tähteä? Ei voi edes sanoa. On saman verran kuin hevosvoimia. Erittäin vahva suositus. Nimenomaan livenä, siis livenä. Livenä. Niin absoluutti. Tää on täysin eri laji, kun sä näet tän niin filmillä vastaan se, että sä näet tän livenä. Äänet, siis satoja desibelejä, tuhansia hevosvoimia, kaunista suomalaista maaseutumaisemaa. Voin sanoa, että täällä on niin tunnelma kohillaan. Teki kyllä etelän veteli niin lähtemättömän vaikutuksen. Mikä toi on? Nyt on spääkiin. Latua! Hei. Täällä on bileet tänään! Eläinten rakastaja. On. Ei sillä lailla oudolla tavalla. Niin että jama sillä asialla tuntiin, että kun teillä on Kouvolalla tietynlainen maine! Oi! Ei! Ei! Paljon! 103! 103! Mitä siinä? No oli aika saakelimoinen reissu. Ole. Ikimuistone. En olisi tehnyt tätä reissua kenenkään muun kanssa mieluummin kuin sun. Alejandro. Kuin myös. No. Mutta vielä ei paljon paikkaa käymättä kakkoskautta odotellessa. Näin on. Ja nyt meidän täytyy lähteä Helsinkiin. Tolla paskalla. Siis jos tää hajoaa vielä yhtään enemmän, niin meillä loppuu teippi. Käy saatana! Mikä sanoo se? Tule sunset.